on paper, what do you see as the strength of the team? I would say it's pretty solid throughout the lineup, and a lot of skill, a lot of speed, and then just good goaltending. So I really think it's a strong group of guys, and can't wait to get started. If you have a question, please raise your hand. Next question comes from Adam Kimmelman. Hey, this question is for Rasmus. Rasmus, congratulations on making this team. Just for you personally, sort of from where you've kind of gone, just in the couple of years you've been in Philadelphia, where maybe early on in your time there, it wasn't going well for you, but now you've talked about how important John Tortorella and the coaching staff has been for you, and how well your game is now. How important is it just for you to have this sort of as a reward for all the hard work you've done? Yeah, thank you. And yeah, it's been pretty exciting start for the year, and like you said, there's been some struggles, like every player is gonna go through at some point, and just try to stay positive and be working hard, and now, like I said, hockey's been pretty fun, and been playing pretty well. Next question comes from Stephen Wino. Thanks, Jeff. Pekka, I'm wondering, what do you make of this team in front of you? And Finland teams always play with good structure, but what do you think of all these guys you're going to be playing with? Yeah, I think we have a good team. I think, as you mentioned, usually we play with a good structure, and I feel like kind of the picks we have in this team represent that. And I think we have a lot of good two-way players, and I think we have really good defense. I think the team will play good defense in front of the goalies. So, I think it kind of people see it as an underdog team, but there's some firepower too. So, really excited to get it going with the team. We have a few more hands up for questions in English. Next is Sean Shapiro. Hey, Ukko-Pekka, this for you, I believe this is the first time you'll have played for Finland at the senior level. I know you've played World Junior before. For you, what's kind of that mean to have this opportunity now just to represent Finland at the top level after having done it at junior level before? It's it's a really big thing for me. As you said, I played in the junior national teams, and I feel like every player who comes through and grows up in Finland wants to play for the men's national team, and especially in a tournament like this when it's best against best hockey. I think every player wants to be part of it, and it's a great honor to being able to put the Finnish jersey on again and be part of the team. Next question, Emily Benjamin. Question is also for Ukko-Pekka. I was wondering what you feel like, how you feel this season and what you've been able to do this season has set you up for participation in this tournament. And overall, we've heard so much about the U.S. goaltending. How do you feel about the way Finland stacks up in net? Yeah, I mean, I feel like I kind of was able to continue where I finished off last year, and we have really, I think, three really good goalies. I feel like everybody knows, Finnish goaltending has always been good, and the three goalies we have in this tournament are really, we all been starters for respectful teams this year, and I think it doesn't matter who is starting. We are able to fight, to win every game in the tournament. So it's hard to compare against other countries, but I feel like our goaltending is really in a really good point, I feel like. There are no more questions in English. We'll now take questions in Finnish for Ukko-Pekka and for Rasmus. I'm going to hand it over to Henna from the Finnish Ice Hockey Federation to handle these questions. Yeah, thank you, Jeff. Ensimmäisenä siellä on käsi pystyssä Sami Hofreenilla. Otetaan sulta vielä. Näin, ole hyvä, Sami. Joo, Ristolaiselle kysymys. Tässä on tietenkin vuosien saatossa ollut kaikennäköistä draamaa, ja oli toi olympiakohu, kun se oli kutsuttu tuonne
tapaamiseen silloin Hämeenlinnaan. Mikä tässä on muuttunut vuosien saatossa? Tietenkin nyt uusi valmennusjohtaja ja Leijonen GM otti ne läpi asioita. Mikä tässä on muuttunut, että nyt Ristolainen nähdään taas Leijonissa? No siis en mä tiedä oikeastaan, että mikä on muuttunut. Mun puolesta ei ole oikeastaan ikinä ollut mitään ongelmaa ja ei ole vaan päässyt tai muistuista, niin en ole ollut mukaan turnauksissa ja nyt ollaan ja intoa täynnä. Minkälainen pelaaja nähdään Leijonissa nyt? Nuori ja nälkäinen. Oliko muilla kysymyksiä Ukko-Pekka Luukkoselle tai Rasmus Ristolaiselle suomeksi? Toni Rajamäki seuraavana. Jes, kiitoksia Henna. Hei, Rasmukselle semmoinen kysymys. Tosiaan sanottu, että nuori ja nälkäinen pelaaja nähdään turnauksessa, mutta samaan aikaan täytyy muistaa, että ikä taitaa jo 30 vuotta ja olet sieltä kokeneemmasta päästä, niin miltä se susta tuntuu olla joukkueen konkareita niin sanotusti, ja siinä mielessä siellä pukuhuoneessa iso hahmo ja iso johtaja, niin miltä se tuntuu sun mielestä? No siis, joo, kyllähän sitä tuossa on tullut oltu mukaan ja kun katsoo kopista täällä, kun katsoo vasemmalle oikealle, niin näkee aika paljon nuorempaa kaveria. Totta kai on tullut paljon kaiken näköistä kokemusta ja ei mitään, ihan hyvältä tuntuu ja yritetään auttaa miten vaan pystyy, että antaa neuvoja, näyttää mallia, miten tehdä hommia, että ei mitään sen ihmeempää. Jes, kiitti. Kiitos. Looks like there are no more questions to Ukko-Pekka or Rasmus, so we can continue in English with the head coach and GM. Okay, reminder to raise your hand and wait to be called on. First question comes from Stephen Wino. Oh, and Ukko-Pekka, you are free to leave. Thank you very much for your time. Really appreciate it. Same to you, Rasmus. Thank you. Jere, this question is for you. You have a lot of recent Stanley Cup champions you picked for this team. Obviously, they're all great players, but what kind of value does that bring in a best-on-best tournament? It's big value. You have few who won and who's been in tough situations, through their career. So when you come to tournament like that, it's a quick tournament. You have to be ready right away and play good hockey if you wanna succeed there. So but that's the thing, and we have a lot of guys usually or that group who play a lot of playoff games, and then even you don't have Stanley Cup winners, just a few, but overall they gone through a lot, and now of course before in international team level they gone through those moments. So I think there is a lot of experience for that. Next question, Sean Shapiro. This is for both of you. And first, I go to Antti first as the coach. You got a bunch of guys who come in who have played together before, either currently on the same NHL team or played together in the past in the NHL. How valuable do you think that is in a short tournament for your group? Yeah, sure. Of course, it's going to be a short tournament, and we know that we are going to face lots of good players and good teams. So I hope that it's going to help us a lot. But let's see how it goes. But it's a good thing for us for sure. Yeah, nothing to add there. Thank you, Sean. And next question comes from CJ. Jere, I'm wondering if you could discuss the decision to bring Patrik Laine and Jani Hakanpää, both in particular, just because obviously both those players have been injured most of this season. Yeah, we know Laine, what he's capable to do, special teams, power play, what he can do there, and of course short tournament, the special team's going to be a big part of that, and we've been
talking with him and knowing where he's at, and it's great for him and Canadians. You know, he's back early. What was first thing when he got hurt. So now he played last night was great thing. And but overall, you know, there's 2 months before tournament starts, so there's a lot of games before that, and I think it's enough time to get him in good game shape and playing well there. And last night show, you know, he has those skills there. So and Hakanpää, you know, we know he's one of those players, you know, went through a lot of playoff rounds and games, and tough team and play against. So even you know, same thing, you know, we've been talking to him and knowing where he's at, and again, there's 2 months still before tournament, so and we need him there play against top players world. You know, there's a lot of skill coming against us, so he's one of those teams who we trust can handle those situations. All right, there are no more questions in English. I'll hand it back over to Henna for questions in Finnish, and we have about 8 or 9 more minutes with Antti and Jiri. Thank you. Sami Hofreen ensin. Ole hyvä, Sami. Morjesta molemmille. Tuosta Laineen tilanteesta vähän avata tarkemmin nyt, kun pystyy. Eli vähän perusteluita, että miksi päädyitte, että Patrik Laine on nyt mukana pitkän pelaamattomuuden jälkeen. No mä voin jatkaa tuosta, mitä Jere sanoi. Kaikki noi tietenkin, mitä Jere sanoi, niin ollaan samaa mieltä. Yksi asia, mikä mä haluan nostaa, mitä mä äsken kanssa pohdin kun Jere puhui, niin Lainehan on ollut aina hyvä, kun hän on pelannut maajoukkueessa, Suomen maajoukkueessa, on se sitten ollut nuorten maajoukkueessa tai aikuisten maajoukkueessa, niin hänen suoritus on ollut tosi hyvä. Ja mä juttelin hänen kanssaan, Jere on jutellut sen kanssa, hänen kanssaan, Jere voi kommentoida sitä, mutta mä sen puhelun aikana vakuutuin siitä, että hän tulee tekemään kaikkensa sen eteen, että hän on parhaimmillaan tuossa Four Nationissa ja uskotaan, että hänellä on aikaa siihen, jos ei nyt vaan tule lisää vastoinkäymisiä ja ei mulla ole nyt kun mä häntä kuuntelen ja kuulin, niin ei ole epäilyksiä, etteikö hän sitten saavuttaisi sitä tasoa, mitä hän haluaa. Ja sitten se kätisyys, se mitä Jere puhui äsken tuossa englanniksi, niin se kätisyys ja ylivoima, niin sehän on varmasti tärkeä asia. Joo, oikeastaan hirveästi listattavaa jo. Ihan sama, kun on jutellut hänen kanssaan jo vähän aikaisemmin ja hirveä halu on pelata maajoukkueessa tietenkin viime kauden jälkeen, mitä kaikkea tapahtui siellä ja ennen kauden alkua oli jo siinä ja keskusteltiin avoimesti asioista ja hän tiesi, että hänen täytyy ottaa se paikka pelaamalla ja nyt se kävi näin, mutta koko ajan ollut se usko, niin kuin Antti tuossa sanoi, että semmoinen fiilis ja mun mielestä niin kuin yksi peli on pelattu tuossa eilen ja hienoa, että pääsi pelaamaan ja pelasi hyviä minuutteja ja tavallaan siitä se lähtee ja uskotaan, että se on 2 kuukauden päästä hyvässä vireessä. Otetaan sitten seuraavaksi Antti Pärnänen. Ole hyvä, Antti. Nyt ei Antti kuulu. Siellä on jotain. No niin, sitten anna tulla. Hyvä. Hei, kiinnostaa tuon turnauksen rakenteet. Jos saa vähän liittää asioita yhteen, niin pystyttekö kertoa, että miten kurinpito tuossa turnauksessa, onko siitä tietoa, miten se hoidetaan? Tuomarilinja on tietenkin NHL-linja, mutta sitten miten varmaankin NHL-säännöt kaiketikin, niin miten sitten varsinkin päävalmentajalla, niin sulla ei kokemusta niiden kanssa toimimisesta, niin miten joutuu ottaa ne huomioon?
eli esimerkiksi mainoskatkot, haastot, tällaista siitä. No, mä voin nopeasti siihen, eli NHL-säännöillä mennään kaikki jutut ja sitten kun haluaa spesifikimpää, niin kysyy NHL suunnalta, mutta ne on millä turnaus mennään NHL-säännöillä ja mainoskatkot tulee olemaan kolme per erä. Niin kuin NHL. Niin, en mä tiedä, kyllä mulla on kokemusta mainoskatkoista. 3 per erä, 2 minuuttia. Mulla on kokemusta 2,5, melkein 3 kisat Edmontonissa Virginiassa, että miten siellä haastot toimii, paitsi jo haastot, maalivahdin haastot, miten ne vaihtopenkillä toimii, nämä kaikki apuvälineet. Mulla on kokemusta paitsioiden haastamista MM-kisoista, tuomarilinjasta, mä tykkään NHL:n tuomarilinjasta, niin mä en oikein tavoita tuota kysymystä, ja tässä kohtaa on makea myös puhua noista valituista pelaajista. No niin, otetaan sitten seuraavaksi uudestaan Sami Hofrén ja sitten vielä 2 kysymystä sen jälkeen Susanna Luikko ja Toni Rajamäki. Saatko sä? No niin. Joo, vielä tuosta Hakanpäästä suomeksi. Eli tietenkin tilanne on se, että 2 peliä on vaan pelannut ja nyt taas loukkaantuneiden listalla, niin mitä pystyy sanoa Hakanpään tilasta? Onko siellä jotain kättä pidempää siinä, että mies kuntoutuu tuon turnaukseen? No, jos ei tapahdu mitään uutta, niin hän tulee kuntoutumaan tuohon turnaukseen. Sitten seuraavana Susanna Luikko. Jori, läystö, okei. No tietenkin pelaajista on ihan hyvä puhua ja tärkeää näin, mutta siitä huolimatta Pennaselle sellainen kysymys, että jokainen valmentaa omalla persoonallaan, mutta nyt siellä on kaikki maailman parhaat, siellä on lyhyt aika, sulla on kuitenkin osa jätkistä uusia ja sä oot muutenkin tavallaan niin kuin tietyllä tavalla uuden edessä, niin kuinka iso asia tämä on sulle henkilökohtaisesti ja sitten tavallaan siihen jatkoksi? Niin ootko sä jutellut, kaikilla on mennyt aina ihan putkeen ne ensimmäiset NHL-kokemukset, niin ootko sä jutellut näiden muiden coachien kanssa, tai kuinka paljon sä ylipäänsä ajattelet koko asiaa, vai meikö sä vaan niin kuin ihan omana itsellesi? Joo, kyllä varmaan omana itsenäni meen ja pyrin myös ajattelemaan sitä, että se on totta, että se ei ole mennyt ihan aina putkeen ne ensimmäiset NHL-tapahtumat ja tämähän on tietyllä tapaa osittain ihan uusi tapahtuma ja toki sitä tulee miettimään niitä, että mitä mahdollisesti tulee eteen ja mitä mahdollisesti tulee kohtaamaan ja olen jutellut vanhojen valmentajien kanssa siitä, että mitkä on ollut ne isoimmat haasteet ja ongelmat, että milloin NHL-pelaajat ja eurooppalainen valmentaja, suomalainen valmentaja, missä ne törmäyskohdat on ollut ja mä oon niistä hyvin tietoinen ja koitetaan välttää niitä ja rakentaa luottamusta pelaajiin he ovat sitoutuneita, kovia ammattilaisia ja varmasti heidän tietotaitoon niin ollaan jo käytetty ja tullaan käyttämään myös hyväkseen. Että saadaan semmoinen yhdessä tekemisen meininki tähän ja että me ymmärretään toisiamme ja sitä maailmaa, mistä ne tulee ja sitä maailmaa, mistä me tullaan. Sitten vielä viimeinen kysymys. Toni Rajamäki, ole hyvä. Yes, kiitos taas Henna. Antille semmoinen kysymys, totta kai kun lyhyt turnaus, niin hyvin tärkeää, että ne ketjukeimiät löytyy tosi nopeasti ja Suomella on siitä hyvä tilanne, että meillä on siellä semmoisia pelaajia, jotka on pelannut tosi paljon yhdessä jo Suomessa, nimenomaan junnumaajoukkueessa tai sitten NHL:ssäkin, jos mietitään, siellä on Lundell, Luostarinen parivaljakko, siellä on Lehkonen, Rantanen, siellä on Aho ja Teräväinen, eli tosi paljon tämmöisiä kombinaatioita löytyy, niin koetko, että tämä on tavallaan Leijonille semmoinen jopa todella suuri etu verrattuna muihin maajoukkueisiin, etenkin pohjois-amerikkalaisiin, jossa ei ehkä tämmöisiä ennestään tuttuja kombinaatioita vielä ole?
Niin, se on hyvä kysymys. Sen on tietenkin aika näyttää. Eihän me kukaan tuohon pystytään niin kuin vastaamaan, että onko meille kilpailuetu olla yhdessä vai ei. Tai että karjalaiset pelaajat tai USA-laiset ei ollut yhdessä, mutta on totta, että me ollaan mietitty meillä on tiettyjä suunnitelmia jo kokoonpanojenkin suhteen, mutta sitten kuitenkin halutaan pitää vielä avoinna. Tässä on paljon pelejä jäljellä ja tässä on paljon aikaa jäljellä ja lopulliset semmoiset kokoonpanosuunnitelmat tulee sitten ihan siellä, kun turnaus lähtee käyntiin ja meillä on senttereitä, jotka pystyy pelaamaan laidassa, niin se on myös yksi semmoinen, mitä me pohditaan, mutta yllättyisin, jos näistä parivalikoista, mitä äsken mainitsit, niin ei pelaisi yhdessä, ollaan otettu huomioon. Kiitos Antti ja kiitos medialle ja vielä tiedoksi, että ne, ketkä huomenna on kiinnostuneita, niin Antti Pennanen ja Jere Lehtinen ovat siis haastateltavissa kello 12.30 Hotelli Presidentissä. Tervetuloa paikalle. Thank you, Jeff. That was all from us. Well, thank you very much. Thanks, Jere. Thanks, Antti. We're looking forward to seeing you in a few months here in Montreal and Boston. And have a great day. We'll start the Swedish media availability momentarily. Thank you very much. So if you're media, please stay on the line for Swedish media availability. Thank you. Thank you.